Jee! Taas kivat Liisin pojat lähetti mulle pakettia ja meitsi pääs testaan. Tällä kertaa tekstiilipesuri. Wow, mikä zoomi, tuo oli vahinko. Ja nyt ollaan pesastu meidän soffalle kuule ihan uusi luukki. Se oli jo melkein silleen, että oltiin suunniteltu, että tuo sohva tuosta saa lentää putskiin. Niin ei tarvinnutkaan, vaan nyt se on kuin uusi taas. Thank God on olemassa Liisi. Verkkovuokrausfirma, vai kuinka se sanottaisi nätisti. Verkkovuokraamo. Verkkovuokraamo. Netissä. Hei, oikeesti. Säkin voit vaikka heti vuokrata sieltä ihan mitä vaan. Löytyy painepesuri, tekstiilipesuri, höyrypesuri, lasten tarvikkeita, retkeilykamaa, ihan kaikkea. Ja mä oon ollut tosi tyytyväinen. Homma toimii kuin junan vessa ja cool, nyt meillä on uusi soffa. Ainakin melkein. Kiitos Liisi. Näin sitä hymyilyttää puhtaan soppan äärellä. Hihi.